Suomen ilmapuolustusliiton Jämijärven koulutuskeskus on edessämme ilmaperspektiivistä katsottuna. Koulutuskeskus on perustettu vuonna 1935 ja on jatkuvasti laajennuksen alainen, kuten monet uutisrakennuksetkin osoittavat. Koulussa valmennetaan vuosittain lähes 1000 nuorukaista oppimaan ilmailun aakkoset ja on koulun toiminta korkeimmalta sotilastaholta saanut täyden tunnustuksen. Purjelentokoulutus vaatii jokaisen oppilaan yksilöllistä käsittelyä huolimatta siitä, että perustavat luennot on pidetty ennen käytännöllisiä harjoituksia. Tässä oppilas juuri saa pätevää ohjausta eri peräsinten käytössä, joiden avulla hän oppii hallitsemaan koneen tasapainotilan, mikä on sitäkin tähdellisempää, koska hän heti ensimmäisellä lennollaan on yksin ilmassa, eikä kuten moottorilentokoulutuksessa opettajan kerran. Nähtävissämme on alkeiskoulutuskone, jonka laskeutumisnopeus on vain 30 kilometriä tunnissa, koneen kokonaispainon ollessa vain 90 kilogrammaa. Koneen yleisvakavuuskin on sellainen, että oppilaan mahdollisesti häkeltyessä on paras irroittautua koneen ohjaimista, sillä kone lentää yksinkin täysin turvallisesti. Oppilas valmistautuu ensimmäiselle matalalle hyppyliidolle. Syöksyvyöt ovat kiinnitetyt ja oppilastoverit virittävät starttiköysiä. Köysi on kokoonpantu ohkaisista kumisäikeistä ja perustuu koko startti pikkupoikain yleisesti tuntemaan ja hyväksymään kumipyssyperiaatteeseen. Liitolentoa ei voi koskaan harrastaa yksin, vaan tarvitaan siinä aina toveriryhmän apua. Ja sen vuoksi onkin täällä toverisäännöistä ensimmäisenä kaikki yhden puolesta, yksi kaikkien puolesta. Lentoharjoittelun yhteydessä kehittyy innostus ilmailuun, ja koneiden siirtelyn ja kuljetuksien yhteydessä saavat nuorukaisemme pakostakin riittävästi liikuntaa, mikä taas merkitsee terveyttä ja voimaa. Oppilaamme on jo sivuuttanut matalat hypyt ja liidot ja valmistautuu suorittamaan ensimmäistä pitempää suoraa lentoa korkeammalta harjanteelta. Tällä lennolla tulisi oppilaan kyetä lentämään suoraviivaisesti, pysyen samalla ilmassa vähintään 30 sekuntia, mikä oikeuttaa hänet lähinnä seuraavaan, vaikeampaan harjoitteluun. Seuraavassa vaiheessa oppilas singotaankin ilmaan autovintturin ja 1200 metriä pitkän vaijerin välityksellä, jolloin voidaan jo saavuttaa 300–400 metrin korkeuksia. Ja näiltä korkeuksilta on mitä edullisin tilaisuus harjoittaa kaartoja sekä oikealle että vasemmalle, jopa loppukokeissa tehtävä kahdeksikkoja ja kyettävä laskeutumaan määrättyyn pisteeseen. Koneen lähettäjä ja vintturiauto vaihtavat merkkejään lipuilla. Ja hetken kuluttua singotaan oppilas ilmaan ja hänen lentoaan johdetaan vintturiautosta lippumerkein. Oppilas on irroittanut vaijerin ja on nyt kokonaan koneensa ja hankkimansa taidon varassa.
laskeutuminen autossa olevan opettajan viereen. Siirrymme moottorittoman ilmailun miellyttävimpään vaiheeseen, tehopurjekoneella lentämiseen. Lentojen korkeudesta johtuen tarvitsemme jo lentäjän turvaksi laskuvarjon, jota paraikaa kiinnitetään. Koneemmekaan ei ole enää avoin, vaan virtaviivainen, sirosiipinen, katettu, aerodynaamisesti korkeatehoinen purjehtija, jonka oma painokin jo kohoaa 350 kilogrammaa. Konettakaan ei enää singota ilmaan, vaan se hinataan moottorilentokoneen avustuksella, kuten havaitsemme koneita yhdistävän vaijerin kiinnittämisestä. Ilman vastuksen pienentämiseksi purjekone pudotti starttipyöränsä. Purjelentokone on irroittanut hinausvaijerinsa ja on nyt täysin pehmoisten, miellyttävien ilmavirtojen tuuliteltavissa. Vuoroin pilvien alla, vuoroin yllä, voi lentäjämme leijailla tuntikausia, vailla moottorillista apua, sillä aurinkoisina päivinä on ilmakehä täynnänsä niin nousevia kuin laskeviakin virtauksia, joita purjelentäjä käyttää hyväkseen. Sellaisetkin purjelennolliset saavutukset kuin 9600 metriin kiivetty korkeus, 55 tunnin yhtämittainen kestopurjehdus ja 650 kilometrin yhtämittainen maastolento ovat olleet saavutettavissa. Moottoriton ilmailu, mitä moninaisimpine harjoittelumuotoineen, tarjoaa nuorukaisillemme ilmailuopetusta ja harjoittelua halvoin ja täysin vaarattomin keinoin jo poikavuosina. Ja täten saatu esikoulutus tekee pojista miehiä ja ilmameremme luotettavia turvaajia.